Nyt on siliä. Aa, nyt on muikeeta siliä. Mahtavia silejä on nyt. Ai että mahtavia silejä. Huhuhuhu. Jahas, kokeillas. Kun näitä silejä rupeaa olla niin paljon. Pakkasessa on vieläkin 2 purkkia täynnä. Niin kokeillaan, saataisko näitä kuivatettua. En ole ikinä kuivattanut, niin saataisiin tehtyä vaikka chilijauhetta. Tuossa jotain kaupan chilijauhetta. Voisi sekoittaa vaikka tonne sitten. Vähän vahvempaa. Jos kokeilisi kuivattaa ekan kerran. Onhan tuolla netissä ohjeita ja kaiken maailman silikuivureitakin on myynnissä, mutta luulen, että ihan uuni käy. Olisiko semmonen 6 tuntia ja mahdollisimman pienellä lämmöllä, eli tommonen 5-60 maksimissaan. Tällä kokeillaan. Pistetään vaikka herätyskello soimaan 6 tunnin päästä, että voidaan sammuttaa uunia. Jätetään ne sinne vielä muhimaan. Voidaan niitä kuivattaa sitten sitä mukaan lisää, jos näyttää, että ei mene hienoksi. Sitten jauhetaan ne vaikka tehosekottimella jauheeksi. Joo, 2 purkkia sen mahtui suht hyvin, niin laitetaan toinen vielä takaisin pakkaiseen. Takaisin pakkaiseen. Tuolla on 2 vähän isompaa purkkia vielä. Mut joo, nyt tässä näyttäisi olevan. Tässä laiteta enempää. Rupee kohta yskittämään. Mut joo, nää pistetään nyt uuniin sitten. Saa vielä muhia. Ai ai. Katsotaan 6 tunnin päästä, mikä on tilanne. Ja uuninhan voisi vähän jättää vaikka raolleen, mutta ei välttämättä. Joo, katsellaan. Tuleeko tästä mitään vai meneekö ihan ketuille homma? Pistetään kunnolla näitä tänne kuivamaan, eihän tästä muuten tuu mitään. Kohan nyt olisi hyvä. Ei ole enempää noita uunipeltiä. Mut näillä mennään. Pistetään nyt nuo sakset tohon väliin. Niin pääsee se kosteus paremmin pois tuolta, kun on jo vielä pakastettuja. Mut joo, saas nähdä mikä käry tänne tulee. Tuleeko koko kämppään sellainen kärry, että ei täällä pysty olemaan? No, saa sit tuulettaa tietysti. Voi olla, että kohta yskittää. Mutta odotellaan ja katsellaan, tuleeko tästä yhtään mitään.